Moi vaan, täällä LPSE ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt on tosiaan lokakuu, kun mä kuvaan tätä videota. Ja mihin tämä aika menikään? Että tosiaan mun Summer Bucket Listin suorittamisaika loppui elokuun lopussa. Ja nyt me käydään vähän näitä kohtia yhdessä läpi, että mitä mä sain suoritettua ja mitä jäi suorittamatta. Kokonaisuudessaanhan tämä kesä 2018 oli tosi ihana. Tuli paljon kaikkea kivaa tehtyä ja koettua ja oli tosi kivaa. No joo, mutta eikä haluta käymään näitä kohtia läpi. Ykköskohtana oli vedenalainen video. Ja tosiaan tämä kohta tuli suoritettua ja tästä löytyy tosiaan video mun kanavaltani. Ja mä tosiaan kuvasin tämän kyseisen videon mun iskän action-kameralla. Ja se tuli silleen ihan kiva mun mielestä. Voitte käydä sen katsomassa, jos kiinnostaa. Kakkoskohta, tapaan tubettajan video. Ja tääkin kohta tuli suoritettua, yes. Ja sitä videosta nyt ei tullut mitenkään kummoinen, mutta kuitenkin video, missä on kuvat ja semmoinen pieni videonpätkä. Että se on semmoinen aika pieni video, mutta kuitenkin videoksi lasketaan. Ja mä olin tosiaan mun ystävien Immin ja Suskin kanssa Tampereen Stokkalla tapaamassa, no, lähinnä mandimaita. Ja sit siellä oli kolme muutakin tubettajaa. Joo, ja oli tosi kivaa. Kolmas kohta, syö kakku yksin. Tää kohta ei tullut suoritettua. Mä en tiedä miksi. Mä olisin voinut periaatteessa vaan tehdä jonkun kuppikakun ja syödä sen, mutta ei vaan tullut suoritetuksi. Kakkua tuli syötyä, mutta ei niinku yksin tullut syötyä kakkua. Neljäs kohta oli veneretkivideo, ja tää tuli tosiaan kanssa suoritettua, ja tää löytyy myös mun kanavalta. Ja me mentiin meidän huisin nopealla kumiveneellä veneretkelle, ja joo, sekin on semmonen aika pieni semmonen video, mutta sekin on silleen ihan semikiva. Viides kohta, hankin käytetyn petsin kautta petsejä, ei netistä, video. Ja tääkin tuli suoritettua, ja tääkin video löytyy siis mun kanavaltani edelleen. Ja tää tuli suoritettua aika kesän alussa, ja tosiaan Tampereelta, Tammelan torilta, ostin petsin. Itse asiassa ostin kyllä jälkeenpäinkin vielä senkin videossa näkyvän petsin lisäksi. Mä ostin kesällä petsiä Tammelan torilta, mutta joo. Kuudes kohta, maista kolmea uutta jäätelöä. Ja tääkin tuli suoritettua. Mua sinänsä harmittaa, että mä en ottanut niistä kaikista yliin kuvia, koska niin kun mä tiedän, että mä niin kun söin itse asiassa useampaakin uutta jäätelöä mulle kuin kolmea. Mutta mä en ottanut niistä kuvia, niin mä en nyt ole ihan varma, mitä ne loppujen lopuksi oli. Mutta kuitenkin suoritettua tuli. Seitsemäs kohta, telttaille. Ja tääkään ei tullut suoritettua. Mä olisin periaatteessa vaan voinut pystyttää tonne teltan tonne pihaan. Paitsi mä en osaa pystyttää telttaa, mutta niin periaatteessa tohon pihaan olisi vaan voinut pystyttää teltan. Mä olisin voinut nukkua siinä yhden yön. Mutta ei sitä vaan niinku, sitä ei vaan tullut suoritettua. En tiedä yhtään kyllä miksi. Kahdeksas kohta, artistin keikka, jonka keikalla et ole aiemmin ollut. Tuli suoritettua, ja tää liittyy tosiaan tohon seuraavaan kohtaan, eli käydään kohta sitä läpi. Yhdeksäs kohta, käy Kristan keikoilla, vähintään yhdellä. Ja tää tuli suoritettua, mä olen todella onnellinen, että tää tuli suoritettua. Me tosiaan mentiin mä menin mun äitin ja iskän kanssa Mariinhaminaan, ja me oltiin siellä kaksi yötä, ja sit siellä oli semmonen heinäkuun konsertti, 25. päivä heinäkuuta, sellainen konsertti, jossa tosiaan Krista esiintyy. Ja siellä oli muitakin artisteja. Ja on tosiaan tosi kivaa, oli tosi ihana reissu ja toi Mariinhaminan reissu oli tosiaan mun lemppari juttu nyt kesältä. Kymmenes kohta, geokätköilypäivä. Ja tää tuli tosiaan kanssa suoritettua. Me mentiin tosiaan Suskin kanssa Tampereelle. Me käytiin kissakahvilassa samalla ja sitten me käytiin siellä geokätköillä siellä Tampereella.
11. kohta, käy laivalla. Ja tää tuli tosiaan siinä samassa kohtaa suoritettua, kun tuo mentiin Maarianhaminaan laivalla ja tultiin sieltä pois laivalla. Joo. Eli tuli käytyä 2 kertaa laivalla. Ystävän kautta ystävien kanssa päiväreissu jonnekin Akaan ulkopuolelle. Ja tää tuli tosiaan suoritettua useammankin kerran, mutta se kerta, minkä mä nyt ensimmäistä kertaa laskin tähän, jonka mä rastitin tuohon, oli se, kun mä olin mun ystävän Lauran luona 3 yötä, ja sitten me mentiin yhtenä päivänä tonne Linzille, niin joo, siinä se tuli ensimmäistä kertaa suoritettua. 13. kohta päivärannalla, ja tää tuli tosiaan kanssa suoritettua, me mentiin Suskin kanssa tonne ihan paikalliseen satamaan, ja siellä kokeiltiin suppailemista, oli kivaa, ja oltiin uimassa ja syötiin herkkuja ja kaikkea. 14. kohta, päivän vegaanina. Tätä ei tullut suoritettua. Sinänsä outoa, että mä suoritan tätä, kun kyllähän tää olisi ollut periaatteessa semi-helppo suorittaa, kun vaan päivän vegaanina, mutta en mä sit niinku suorittanut sitä kuitenkaan, ei saanut vaan aikaiseksi. 15. kohta, 1 viikko piirrä joka päivä jotain. Ja tää tuli kanssa suoritettua. Ja mä sain osakseen ihan kivoja töitä aikaiseksi, osakseen noi työt näyttää just siltä, että mulla on tullut hirveä paniikki illalla, että apua, apua, mä en oo piltänyt mitään, ja sitten on ollut pakko vaan piltää jotain. Mutta tavallaan joka päivä tuli kuitenkin piilettyä, vaikkei kaikki niin hienoja ollutkaan. Joo, mutta tässä tosiaan kaikki tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte, ja nähdään ensi videossa. Moikka!